Niin, ja vuorikunta on kolmessa tänään. Vähän erikoisempaa sapuskaa, katsotaanpa sitä raaka-aineita. Tässä on meillä laadukasta venäläistä lihaa. Huomatkaa, kokkiveitsen täytyy olla erittäin terävä, että saadaan siisti leikkuun jälki. Ja tietysti työvälineet ja ympäristö täytyy olla puhdas aina, kun ruokatarvikkeita käsitellään. Niin kuin näkyy, niin tässä on. Ja löytyyhän teillä hygieniapassi. Ai niin, hygieniapassia kysellään tuolta. Nyt pistätkö poikki hetkeksi? Ja täällä keittiömestarimme Juha, chef Juha. Mitä tässä on porisemassa? No, sillä välin, kun sait tätä makkaraa silpunut, mä oon laittanut siihen hieman nuudeleita ja vettä. Otan tätä ylähyllyllä lusikka. Onko lisää vettä? Ja kas noin. Siitä se valmistuu. Erittäin ravitsevaa vuoristoateriaa. Kas näin, ei kun nauttia.